Hei vaan kaikille. Nimeni on Pauli Toikka. Tuon teille tervehdyksen Kennel-rehulta. Me ollaan tallusteltu tämmönen iso loikka läpi Odo-järjestelmän avulla. Tässä meidän viimeisen vuoden aikana me on aloitettu käyttäjinä maaliskuun alussa tänä vuonna. Ja mä käyn tässä läpi nopsasti mikä talo me ollaan. Ja kaikki lemmikinomistajat, olkaa kuulolla, teille tulee tärkeää tietoa täällä. Ja mitä me on touhuttu, että me ollaan päästy sellaiseen lopputulokseen ja mitä me on sillä saatu. Ja Kennel-rehu. Me valmistamme, myymme ja jakelemme asiakkaille kotimaista raakaruokaa. Meillä on tuossa Siltakylässä Pyhtäällä tuotantolaitos, jossa me tehdään lihaa. Ja sieltä löytyy pieni tehtaan myymälä, jossa voi asioida. Mutta meidän juttu on se, että meillä on 3 jakeluautoa, pakasteautoa, jotka kiertää ympäri Suomen. Meillä on noutopysäkkejä, asiakkaat tilaa verkkokaupasta ja käyvät sitten hakemaan tuotteet meidän autoilta tuolta pysäkeiltä. Siinä lyhykäisyydessään tämä, mitä me tehdään. Meidän toimintaympäristö on siinä mielessä haasteellinen, että meillä on saman katon alla tuotantolaitos, verkkokauppa ja kuljetusliike. Niiden yhteensovittaminen on välillä hieman haasteellista. Yhtä palikkaa kuin sorva, niin koko systeemi menee ympäri. Mutta hauskaa hommaa. Tuossa oikeastaan näkyy tuon näköisiä autoja, kun tulee vastaan tuolla maantiellä. Saa morjenstaa. Ne on meidän autoja. Meillä on pohjoisin pysäkki Rovaniemellä, eteläisimmät Hangossa. 236 noutopysäkkiä tällä hetkellä. Edellisen kerran kun olin puhumassa Odo-tilaisuudessa, niin oli 233 ja siellä on joku 10 pysäkkiä odottamassa julkaisua. Odossa se on helppoa, mutta se mikä vie sen ajan on se, että me saadaan ne ihmiset kiinni sieltä maakunnista ja pystytään katsoa, että ton kokoisella autolla sinne pääsee ja että ne saadaan siellä pysähtyä. Me luvataan kotimaista lihaa, ei välikäsiä, suoraan tehtaalta, turvallisesti pakasteena ympäri Suomen ja asiakkaiden käpäliin toimitettuna. Siinä on se juttu. Muistakaapa tämä kuva. Meillä on 11 reittiä, jotka kiertää Suomen maata ja joka ikisellä pysäkillä käydään vähintään 4 viikon välein ja joillakin sitten jopa viikoittain. Miksi me ruvettiin tähän jumppaan? Vanha järjestelmä oli niin sanotusti tiensä päässä. Meillä oli vanhentuneet versiot sekä verkkokaupassa että niin sanotussa toiminnanohjausjärjestelmässä. Kaikki oli erillisiä toimintoja ja lisävalikoita. Meidän ydinjuttu ajoreittien hallintaohjelmisto, erillinen ohjelma. Tosi hyvin toimiva, hyvin tehty ja pelasi hienosti. Tarve päivittää. Kukahan sen on tehnyt? Joo, se on tosi hyvin tehnyt, se oli fiksu jätkä. Joo, kukahan se oli? Niin, ei kyllä tiedetä, että kuka se on ja mistä sen saa kiinni. No, meidän ydinjuttu. Verkkokauppa, vanhentunut versio. Taas joku toimittaja, no me tiedettiin kyllä kuka se toimittaja oli, mutta toimittaa pelkästään sitä verkkokauppaa. Erillinen kassajärjestelmä myymälässä. Sitten varasto-ottoihin tehty oma kikkare. Inventointiin oma kikkare. Pääjärjestelmä taas sitten oma systeemissä, missä tilauksia hallitaan. Ja sitten erillinen kirjanpito-ohjelmisto, joka toimi käytännössä paperilla ja kynällä. Ja kaikki meillä pelasi kynällä ja paperilla. Noissa oli muuten 5 vai 6 eri rajapintaa, jotka oli joka ikisen rajapinnan tehnyt eri koodari jossain. Aivan itsemurhasysteemi. Kukaan ei tiennyt ketä ne oli ja mistä ne saa kiinni. Okei. Autojen tekemä myynti paperilla, kynällä. Sitten niitä joku veti yhteen siellä toimistolla. Ajoreittien myyntien kirjaus paperilla, käytännössä manuaalista toimintaa, raportointi, ihan kaikki toimi paperilla. Mentiin koko aika pari viikkoa niin kuin jäljessä ihan niin kuin myynnin raportoinnissa. Ja kirjanpito tuli sitten perässä noin kuukauden verran, kun tämä kaikki jumppa saatiin yhteen. Että oli aika tehdä jotain. Ja sitten me ruvettiin sitä asiaa miettimään. Ja me aseteltiin tavoitteita, mitä me lähdettiin hakemaan. No ensinnäkin se käsityömäärä minimi. Se oli niin kuin ihan ehdoton.
Ajoreittien hallinnan toimintavarmuus, se on meille kriittinen. Ja se on myöskin hyvin uniikki toimintamalli. Ei tämmöisiä taloja hirveän paljon. Yleensä rahtipuoli toimii, me laitetaan terminaalista terminaalia ja sitten jako ihan eri maailma kuin mitä me tehdään. No, raportointi reaaliaikaiseksi. Mielellään semmoinen verkkokauppa, joka juttelee tämän systeemin kanssa. Olisi tosi kiva. Ja sitten me asetettiin sellainen tavoite, että yksi järjestelmä, jolla me pystytään kaikki hoitamaan. Mä en enää halua soittaa yhtä asiaa tonne, toista asiaa tonne, kolmatta tonne, vaan me halutaan kokonaisjärjestelmää, jossa on yksi kumppani, jonka kanssa me voidaan sitä kehittää. Ja miten me sitten päädyttiin siihen, mitä me haettiin ja minkälaista polkua me tallusteltiin, että me päästiin tämä meidän tarvemääritelmä ja tavoitetila määrittämään. No ihan ensi alkuun. Nykytilan kartoitus. Siitä lähdetään liikkeelle. Sitä me tongittiin koko huusholli läpi ja mitä siellä tapahtuu. Ja sitten kuvattiin niin kuin nykyiset prosessit. Eli käytännössä sen ei tarvitse olla mikään hieno dokumentti. Se on tavallaan sun muistilappu. Excel auki ja sinne laatikko. Ja sitten mä kirjoitin, että tässä tapahtuu sitä, tällaista ja tällaista ja tällaista, tehdään tolla ja tolla, ja kuka sen tekee ja missä se tekee ja missä vaiheessa. Ja noin. Meidän myyntiprosessista tuli aivan kauhea lakana. Ja se on tosi tärkeä juttu, että sä tiedät, missä sä olet nyt. Ja siihen kannattaa käyttää aikaa ja vaivaa. No, siinä samalla kun sä sitä teet, niin sä löydät sieltä sun talosta ne osaajat, jotka osaa ne asiat, jotka hallitsee sen, mitä siellä talon lattiatasolla tapahtuu, miten ne prosessit menee. Toi on siinäkin mielessä terveellistä, että on joskus ollut sellaisessakin tilanteessa, että kun mä olen lähtenyt tekemään, niin mä oon toissain vaiheessa todennut, että ei helvetti, näin ei osaa kukaan yhtään mitään. Se ei ole ihan hauska paikka, mutta se on pakko todeta siinä kohtaa. Ja sitten pitää ruveta miettimään, että onko järkeä lähteä niin koko projektiin ollenkaan. Mutta tuossa vaiheessa se on kiva tietää, eikä sitten siinä, kun ollaan tekemässä jotain. Sitten kun sä käyt tätä polkua läpi, niin sä löydät niitä osaajia, niin sä saat ottaa ja sitoutettua niitä mukaan. Älä yritä tehdä kaikkea itse. Ei tule onnistu. Joudut oikomaan koko ajan. Ja sitten sä päädyt itse sellaiseen tilanteeseen, että sä olet se, jolle kaikki soittaa, kun niillä on jotain kysyttävää. Ja se ei ole oikeastaan sellainen tavoitetila, mihin kukaan haluaa päätyä. Kun sä olet ton polun käynyt, että sä tiedät ja sä olet avannut sen liiketoiminnan tai aina käytännön prosessit, mitä siellä on ollut, niin sit sä pystyt määrittämään, mitä niistä sun pitää korjata. Mikä on sellainen tavoitetila, mihin sinä haluat päästä? Siitä muodostuu se tarve, mitä sä olet hakemassa. Tuohon kannattaa varata vähän aikaa. Mä teen toista vuotta. Että me päästiin siihen tilanteeseen. Älä hosu. Jos ei sulla maailma ole kaatumassa, älä hosu. Käytä aikaa, käytä järkeä ja heti osaajat talosta. Sen jälkeen kun sä olet tässä on yksi juttu, että kun sä olet käynyt ton polun, niin sä et ole myyntimiesten kuljetettavissa. Se on oikeasti tärkeä juttu. Näissä on hienoja ominaisuuksia näissä ohjelmissa. Näissä on tosi hienoja juttuja. Vaan se komenta, kun pitti kulkee ja lamppu syttyy. Vau, mitäs sitten? Jos et sä sitä tarvitse. Ja silloin kun sä tiedät nämä sun omat niin kun isot kivet, mitä sä niin kun ajat takaa, niin sulla pysyy se fokus siinä, että sä rakennat oikeita järjestelmää. Ja silloin sä pystyt myöskin etsimään sen oikein toimittajakumppanin. Älä odota. No
kun tuo on tehty, no mitäs sitten seuraavaksi? No, karkea ajatus budjetista pitää niin kuin muodostua. Jonkinnäköinen käsitys. Se kyllä sitten tuossa matkan varrella kirkastuu, että onko se kuinka oikea vai ei. Riippuen siitä, mitä olet tekemässä. Jos sä rakennat ERPiä, taloushallinto, verkkokauppa, tuotanto, osto, myynti, vähän tekee. Jos sä siitä lähdet, että tuommoisessa projektissa on 100 000 niskat nurin, niin et sä kauhean väärässä ole. Pitää olla jonkinnäköinen käsitys rahasta. Saa halvemmallakin tehtyä, jos teet paljon itse. Riippuen ihan siitä yrityksestä, minkä kokoinen olet, minkä teet. Muutamalla kympikin saa tehtyä. Ihan täysin toimivia järjestelmiä ja jopa alle sen. Mutta et ikinä varmasti saa, jos et kotiläksyjä tehdä. No, nyt sä oot tehnyt sen kartoituksen, sulla on oma tarve ja tahtotila selvillä. Se on sitten perustana lähteä kartoittamaan niitä vaihtoehtoja, jotka voisi ylipäätään toimittaa sulle järjestelmään. Me käytiin varmaan 5 tai 6 eri ERPiä läpi. Niistä oikeastaan aika nopeasti siinä ensimmäisellä kerralla tippui pois valtaosa. Pidettiin kiinni tuosta omasta tavoitteesta ja mitä me oltiin hakemassa. Meillä jäi 2, joiden kanssa keskusteltiin. No, sitten piti antaa aikaa. Me käytiin varmaan 3 tapaamista ainakin niin kuin demon muodossa niin kuin läpi jokaisen tai kummankin näiden kanssa. Joo, ekoilla kertaa näytti kaikki oli oikeastaan ihan hyvin, mahtavaa. Ja sitten kun me mentiin sen meidän tarvemäärityksen kanssa ja tavallaan otettiin niitä uudestaan ja vietiin pidemmälle ja pidemmälle, niin sieltä alkoi selkeästi näyttää, että okei, tämä toinen ei tiedä yhtään mitä se on. Se ei ole sisäistänyt sitä meidän asiaa. Se ei pysty toimittamaan sitä, mitä me halutaan. Sitten jäi vain yksi jäljellä. Anna aikaa. Se ottaa sitä. Ja sit sä pääset karsimaan. Ja sillä tavalla me itse asiassa on päätynyt tänne tilaan näköjään. Ja sprintit jäi silloin jäljelle. Mutta se ei olisi ikinä me oltaisi selvitty siitä minkäännäköisestä vertailusta, jos me ei oltaisi tehty tarkkaan sitä omaa tilaa ja tarvemääritystä siitä. No sitten kohti uutta. Tärkeä juttu on ymmärtää, että pitää vapauttaa aikaa muista töistä. Onko täällä yrittäjä paikalla? Aika monta. 2, 3. Kellä on talossa väkeä, jolla on puolet kalenterista tyhjää? Ei ketään. Kukaan ei pysty ottamaan koppia tällaisesta projektista, jos ei hänelle varata siihen aikaa. Pitää vapauttaa muita tehtäviä ja miettiä, jättää niitä vähemmän. Tälle pitää löytyä aikaa. Ei tämä ole helppo juttu. Ei tämä nyt ihan rakettitiedettäkään ole, jos olet valmistautunut. Huomioi lomat. Ensimmäisenä sanotaan, että kaikki lomat on peruttu. No hyvä, sillä saa ihan varmaan aikaan semmoisen niin vastakkainasettelun, että pidä ja tunkkisi. Ei kannata. Jos jollain on talvilomaa tai viikko siellä, se ei ole mikään ongelma. Joka tapauksessa niitä joudutaan porrastamaan. Silloin edistetään muita asioita. Ihmisen pitää saada pidettyä se lomassa. Kunhan käyttöönottovaiheessa kukaan ei ole pois. Siihen täytyy pitää raja. No sitten, valitun kumppanin kanssa tehkää se yhteinen määritys, jossa yhdessä käytte kunnolla sen kokonaisuuden läpi. Sovitte asioista. Perusta toimivalle lopputulokselle tulee sieltä. Muista se oma tahtotila. Ne isot kivet, mitkä pitää toimia. Ne pitää tässä yhdessä määrittää ja kartoittaa. Sitten te olette samalla karttalehdellä. Se kannattaa aina tehdä. Säästät sen rahan siellä sitten projektin lopussa. Sitten on tärkeää myös se, että ne yhdessä katsotaan, mitkä asiat pitää toimia ja olla testattuna ennen kuin menette sinne liveen. Niistä pitää pitää kiinni. Tässä kohtaa on sitten se ensimmäinen paikka, kun voidaan määrittää aikataulu, että milloin voidaan ottaa
niin kuin ajatella ensimmäistä niin kuin siirtymistä sinne live-hetkeen. Aika monesti kun näitä on kuunnellut, näitä ensimmäisenä tulee sanoa, että joo, meillä on uusi ERP toiminnassa tossa. Hyvä. Kaikki nuo asiat on tekemättä. Mä oon aika monesti jättänyt kommentoimatta jo siinä kohtaa, kun joku tällaista julistaa, että minkään näköisiä mahdollisuuksia onnistua, jos et sä ensin hoida tätä polkua kuntoon. Projektin aikana. Nyt kun sä oot kartoittanut hyvin ja sulla on se oma projektitiimi, niin anna vastuuta. Älä yritä edelleenkään tehdä yksin. Odo-projekti on siitä hauskaa, että tässä pystyy tekemään itse olemaan aktiivinen. Pystyt tekemään paljon. Se auttaa oppimaan sitä järjestelmää. Te pystytte itse sisäistämään sitä. Siihen kannattaa käyttää aikaa. Ja sitten yksi juttu on siinä, kun edelleenkään kun et tee yksin, niin sulle tulee tässä vähän niin kuin vahingossa niistä tekijöistä pääkäyttäjiä sinne yritykselle. Eli sinne kannattaa aina ottaa sisäinen tuki, joka on se, jolle kaveri voi soittaa, hei, nyt mä tarvin apua. Eli sulla on se lähituki siinä paikan päällä. Ja ne vie sitten sen lopun porukan perässään ja tuo sen sinne lattiatasolle. Ja se on oikeastaan yksi sellainen juttu, miksi sun pitää ottaa ja antaa se vastuu muualle. Itse katot sieltä, totta kai pitää olla mukana vastuuta. Se on tärkeä juttu. Sitten yksi sellainen, mitä me käytettiin itse asiassa paljon, eli toimittajan projektihenkilöstöä. Meillä kävi väkeä, projektiväkeä. Käytiin sitten meidän taloa läpi ja mitä meillä tapahtuu ja missä istutaan. Käyttäkää hyväksi. Se on niin kuin erittäin valaisevaa puolin ja toisin. Se on tärkeä juttu. Ja muistakaa aina se, että toimittaja tuo sitä, mitä siltä pyydetään. Teidän pitää itse tietää se, mitä te tarvitsette. Kukaan ei rakenna teille toiminnanohjausjärjestelmää sillä periaatteella, että sanotte, että me tarvitaan uusi toiminnanohjausjärjestelmä, verkkokauppa. Meillä on noita tuotteita, tulkaa ja tehkää. Näin se ei mene. Kyllä pitää itse tietää. Ja nuo kotiläksyt on sellaisia, että niitä ei ulkopuolinen teille pysty tekemään. Se, mitä talossa tapahtuu, se pitää itse tehdä. Nyt sitten pääsette hyvin kelkkaan. Toimii ihan hienosti. Niitä kantsii käyttää näitä ihmisiä. Sitten tuossa käyttöönottovaiheessa, täytyy katsoa, että mä hölisen liian pitkään, kun teillä on varmaan joku aikataulu. Älä koskaan ota keskeneräistä käyttöä. Tarkista, että ne asiat toimii, mitä olette sopineet, että niiden pitää toimia siinä käyttöönottovaiheessa. Testaa, totea ja hyväksy. Muista se määritys, se oma tarvetila, mitä te olette sinne porukalla tehneet. Tarvittaessa lykkää sitä käyttöönottoa. Mutta pidä kiinni siitä, että se on se tietty taso, millä menette liveen. Sitten homma toimii. Ja taas sitten siinä käyttöönottovaiheessa kannattaa ottaa kaikki mahdollinen hyöty siitä toimittajan osaajista irti. Pyydä ne mukaan. Meillä Mäkinen oli siinä 2 vai 3 päivää, kun me otettiin käyttöön sen liven hetkellä siellä meillä istumassa Marko. Suosittelen tosi lämpimästi. Oli erittäin hyvä, että oli siinä paikalla. Se rauhoitti ihmisiä, kun oli joku, jolta kysyä. Se ei kuormittanut sitten meidän väellä oli ihan riittävästi sitä tekemistä, niin meillä oli siinä niin kuin yhdet osaavat kädet ja se säntäili ympäri huushollia siellä sitten auttamassa ihmisiä, jotka apua tarvitsevat. Muistakaa se, että sille, joka siellä arkeaan suorittaa ja tekee niitä tehtäviä, niin tämä on tosi iso muutos, tämä työvälineen muutos. Se vähän pelottaa, toisille se aiheuttaa jo kauhua, unettomia öitä, niin kaikki tuki on siinä kohtaa tarpeen. Niin, mutta kun se maksaa. Joo, niin se maksaa. Kaikki me leipää syödään. Hinta kirvelee 3 minuuttia.
Näin se on, uskokaa vaan. Huono valmistelu ja hosuminen maksaa teille vuosikausia ja se maksaa näissä projekteissa ihan hirveän. No, kyllä se nyt joku tolkku on oltava siinä hinnassakin, mutta näin se käytännössä menee. Sä ostat sitä tulevaisuutta ja sitä vakautta, mikä sä sillä saa. Toi polku me käytiin läpi, että me saatiin Odo käyttöön. Kauaksi vei aikaa. Pari vuotta. Kauaksi oli aktiivinen aika Odon kanssa, vajaa puoli vuotta. Rakennusaika ja sitten me oltiin liven. Me päästiin siitä paniikkitilanteesta, sanotaan kahdessa viikossa eroon. Arki alkoi rullaamaan. Ja se oli oikeastaan tuosta valmisteluajasta ja siitä, että meillä oli itsellä se oma osaaminen siellä talon sisällä. Ja näitä terppejä on muutaman parikin reissua aikaisemmin tehnyt, niin tämä on sellainen, että tämä osui ihan hienosti kuntoon. Mutta meillä oli hyvä pohjatyö. Niitä ei kannata väheksyä yhtään. Jees, miksi sitten me päädymme Ritit ja Odo-järjestelmään? Toimittajista paras ymmärrys siitä, mitä oltiin hakemassa. Ainoa toimittaja, joka pystyi demolla esittämään, miten toi meidän reittihallinta voisi toimia. Silloin talvella se oli Olli ja Pirinen kurvas pihalla. Ihan hirveä kävi. Niin oli joo, muistan sen. Herrat sanoivat, että meillä olisi ajatus, että miten tämä voisi toimia Odossa. Okei. No, mielenkiinto taattu, kertokaa toki. Tähän mennessä oltiin todettu, että ei kukaan pysty siihen reittihallinnan suorittamiseen. Me katseltiin vähän aikaa sitä touhua ja tuumattiin, että juman kautta, kyllä ne vaan ties mistä ne puhuu. Ja sillä tiellä tässä nyt sitten ollaan. Se oli se meidän keskeinen iso asia. Meillä on samassa paketissa verkkokauppa, meillä on kassat siellä myymälässä, plus meillä on jokaisessa autossa kassa, jossa mennään reaaliajassa aina kun kassa elähtää. Yes. Ja kaikki menee suoraan kirjanpitoon. Se on tuotannonohjaus, tuotehallinta ja reseptiikka, varastojen hallinta, kuljetus ja reittihallinta, kirjanpito, maksuliike, reaaliaikainen raportointi ja paikka riippumaton. Tänä aamuna me odotellaan tuossa vähän, että tulee viimeiset laskut edellisestä kuusta, kun joku on hitaita laskuttaa, niin tänä aamuna kuittasin 9:30 aikaa laskut tuolta tehtaalta ja laitettiin viestikirjanpitäjälle. Nyt on kaikki laskut siellä. Puolta mulla on viestiä, että tulos on valmis lokakuuteen. Tykkään. Kurkkasin sen tossa. Ihan jees. Kaikki on kunnossa. Mä pystyn tuloslaskelmalta porautumaan alaspäin, mä pääsen tapahtumiin saakka ja sitten taas tapahtumista mä pääsen suoraan sitten kirjanpitoon saakka ja ristiin noin vaan. On tosi hyvä systeemi. Sitten yksi, mikä oli meille tärkeä juttu, on tukipalvelut. Me tehdään lihaa eikä näitä järjestelmiä. Niin me haluttaisiin keskittyä sen lihan tekemiseen. Ja se on meille on ollut tärkeä kriteeri tässä hommassa. Ja pystyvät toimittamaan senkin. Järjestelmää pystyttiin muokkaamaan meidän tarpeita vastaan hyvin joustavasti ja sitten toi meidän projektihallinta, meillä oli ihan loistava tiimi täältä, jonka kanssa me tehtiin duunia. Se oli ihan hyvä. Päästiin silleen samalle levelille ja homma hoitui. Parasta tässä on se, että meillä on yksi kokonaisuus eikä yhden ensimmäistä rajapintaa mikään ulkopuoliseen järjestelmään. Se on hyvä huomio. Nopsasti kipasen tuon läpi, mä oon tässä hölissä jo aika kauan. Eli toi meidän erityishaaste, tämä myyntiprosessi oli semmoinen, mikä tuntuu olevan mahdottoman vaikea ratkaista. Eli käytännössä verkkokaupasta asiakas ostaa, se valkkaa sieltä sen tuotteen ja sitten se valkkaa päivämäärän, miltä pysäkiltä se haluaa sen noutaa. Ja tällä päivämäärän valinnalla se menee jollekin meidän 11 reitistä, mikä on se pysäkki sillä reitillä sinä päivämäärällä. Ja samalla se tieto menee autoon, mikä on kiinnitetty siihen reitin ajoon. Ja sitten sitä kautta meillä on reitille muodostuu koko ajan kuorma, joka sitten kuormataan ja se lähtee reissuun. Näin lyhykäisyydessään kerrottuna.
Mutta 236 pysäkkiä, jokaisella käydään osalla viikoittain, osalla 4 viikon välein ja 11 reitillä, 3 eri autoa. Ja tää oli semmoinen haastava taski. Okei, no auto tekee reissun, siellä jakaa tavarat, tilaukset, tekee lisämyyntiä siellä kassalla, auto tulee takaisin reitiltä. Sitten me nähdään, että okei, toi on unohtanut hakea tai ei päässyt hakemaan. Pystytään se sitten laittamaan sille reitille uudestaan, minkä se asiakas ottaa yhteyttä meille ja sanoo, että haluaisin sen tonne. No sehän vaan järjestyy, käypä hakemassa. Auto tulee takaisin, paluuvuoro pois, uudet lihat rattaalle ja taas mennään. Tossa on niin monta palikkaa tossa noin, ja tää toimii meillä nyt tuolla Lodon sisällä täysin. Me laitellaan uusia pysäkkejä reittejäkin, vähän muokkaillaan ja tuommoista noin, niin se näkyy siellä. Toi oli meille erityishaaste. Mä nyt loikin tässä vähän eteenpäin. No mitäs sitten? No, mitä toi käytännössä tarkoittaa toi kaikki tuo yhden järjestelmän etu? Se käsityön määrä on vähentynyt niin paljon, että me nyt jo säästetään 2–2,5 viikkoa työaikaa per kuukausi, joka on minusta aika paljon. Meillä on ollut tommonen osa-aikaeläkkeelle jäänyt ihminen tekemässä taloushallintoa. Siellä meidän toimistolla meidän Leena ja eläkkeelle tammikuun viimeinen päivä. Meidän ei tarvitse tehdä korvausrekrytointia siihen. Ollaan pystytty organisoimaan tehtävät uudestaan. Siinä on merkittävä rooli on tällä oikeudella. Yes, hieno homma. Mitäs sitten? No, asiakashallinnassa on paljon kehitettävää. Käyttöönottoon niin on otettu asiakasviestintä, SMS-välineet, sähköpostit jo kulkeekin. Tehtiin asiakaskysely tuosta ohimennen ihan itse sillä odolla ja sieltä tulee aika hyvää dataa. Ja jälleen kerran mä pääsen porautumaan niistä vastauksista. Se tekee, meillä on hirmuinen tulkintatyö siinä, mutta ei mennyt kauaa sen tekeminen sille. Toimii kuin junan vessa. Suunnittelu vaikka mitä. Tuntikirjauksia, meillä on vähän semmoisia tarpeita siihen liittyen ja palkanlaskentaa. Siellä on hyödyllisiä työkaluja vaikka kuinka paljon. Odossa on se kiva, että siinä on oma semmoinen kauppa, mistä sä voit niitä sovelluksia sieltä katsoa ja sieltä löytyy kaiken näköistä ja vähän joka lähtee. Pystytään itse tekemään nykyään jo aika paljon niillä asioilla, mitä siellä on. Että se on silleen kätevä peli. Opeteltavaa toki on ja se on hyvä. Pitää ollakin. Ja kyllä me siellä opitaan joka päivä lisää. Mutta meille hyvä väline. Ja pointtina tässä on se, että jotta suunnittelette tuohon, niin tehkää kotiläksyn. Helpotatte elämää huomattavasti. Olet suurin piirtein luvatussa ajassa. Joo. Siinä. Onko joku, joka haluaa nyt kysyä jotain? Älkää kysykö vaikeita. Mutta mä oon täällä keikkaloimassa niin tänään, niin voitte vetää ihan